Oli ihana päivä. Ystäväni oli juuri saanut mopokortin, joten päätimme lähteä grillaamaan sen kunniaksi. Mutta valitettavasti ulkona satoi, joten päätimme grillata lintuvitun tornissa. Tai vitu autistista. Eikä vitu voodoo-nukke tää on. Kato. Milloin toi oli se? Heiluta sitä vittun päätä. Juso, voimmeko tehdä tänne tulen? Eikö lintutorni syttyisi tuleen? Ei tämä varmasti syty. Onhan lintutornit tehty olemaan palamattomia. JNE, sitä paitsi meidän grillissämme on jalat. Vitu hyviä makkaroita. Okei, se varmaan sammui, joten mennään nyt pois. Tuli hyviä makkaroita. Ella laittoi mulle videon, missä se hyppäs roskikseen. Ai Ella hyppäs. Joo. Ella hyppäs vittu roskikseen. Mut kaikki Minecraft-meemit sikseen. Mulla on hieno tarina teille, tosin ei kauhean pitkä. Oli kaunis päivä ja mun yksi frendi oli saanut juuri mopokortin sinä päivänä, joten me päätettiin lähteä sitä juhlistamaan. Meidän alkuperäinen suunnitelma oli tosiaan vaan rillaa makkaraa. Mä menisin, että luonnonsuojelualueella olisi joku kota tai jotain, mutta eipä vittu ollut. Ja sit siellä sato silleen semisti. Ja hei, olihan siellä semmonen hieno lintutornikin. Ja mä meinasin, että se lattia on tyyliin tehty jostain metallista kautta näin, ettei se nyt vittu edes syty. Mä en muista edes tarkistinko mä sitä, mä vaan oletin näin, että ei ne nyt vaan vittu syty. Ja meillähän oli siinä grillissä vielä jalatkin. No, ei siinä sitten, pojat, grillattiin meidän makkarat ja se meni ihan hyvin. Me saatiin makkaraa, eikä mitään käynyt ja sitten loppujen lopuksi se grilli oli siinä nyt ollut niin kuin silleen, ettei siinä ole liekkiä jo aika pitkään, varmaan yli 45 minuuttia. Että se olisi niin viileä, että sen nyt voi vain jättää siihen yksinkertaisesti, mutta se oli liian kuuma siihen, että mä viittisin nostaa sitä ylös. Joten me jätettiin se kertakäyttögrilli sinne lintutorniin, ja seuraavana päivänä mä kuulen mun mutsilta, että se lintutorni on palannut vittu alas. Ja se oli vitun hieno meemi, mutta loppujen lopuksi tarina loppui silleen hyvin, vaikka mun kaveri kävikin snitchaamassa musta sen mutsille, ja vähän niin kuin käry kävi, niin mä sain vain 40 yhteensä maksuja siitä lintutornista, joten kyllä mä sanoin, että se oli ihan vörtti diili, voisin polttaa toisenkin lintutornin, jos ne kerran noin halpoja on. Oli aika 5/5, ihan hyviä makkaroitakin tuli.